kertaa Nosturi, mitä kuuluu? Mä en oikein saanut selvää tosta. Mitä kuuluu? Noniin. Mennäänpä. Yksi kappale tuoreelta levyltä. Tai siis tämä on jo kolmas tässä setissä, mutta... Mennään vielä yksi kappale tuoreelta levyltä. Tää on nimittäin nimeltään Prolong a Stay. Yeah.
Ari on vähän kipeä. Tunnistat kuka tätä jätkää? Niko Kalliojärvi, vähän kyllä. Kiitos. Koska mä oon vähän kipeä, niin Niko tulee jeesaa mua. Mä lähden hyrppiin tätä teetä. Kiitos Niko. Muistakaa älkää, siellä on oikeesti teetä. Viino teetä. Muistatko kun soitettiin joskus bändissä ja soitti semmoista heviä? Vittu sit oikein. Ai, toi on mun jälkeen. Joo, mä muistan jotain hämärää. Muistat sellaista biisiä kuin muuten? Mä muistan varsin heavy biisiä, eikö se ole rock? Yeah.
talossa. Mun päästä saatana! Tammela 2008! Thank you.
Niin se Chernobyl on vähän rauhallisempi. Tää jäi Niko Kalliojärven lauluura. Tai siis se kehityskaari, et pari nuottia tuli jo, mut sit on Tänne biisi on nimeltään Pusher. We'll be right back.
muistat vaikka mun valkoinen kitara, missä on vain 4 kieltä. Pekka. Sain olla tässä bändissä. Eikö, ollaanhan me nähty joskus 2007, joo joo. No eri fani. Nyt ennen sitä nähty jo. Eikö ei nähty. Yritän sä sanoa, että tässä on ollut myös muita basisteja ennen Peksi. Kyllä Ben, sitä minä yritän sanoa. Yritän sanoa, että mun soron Ville Sorvali on soittanut Amoral-yhtyeessä. Kyllä mä väitän. Mä oon kuullut Pampermouthia ennen kuin tuli Metonsa. Ei, mut hei, sehän sattu. Ben, katso taakses. Ei vittu, Ville on täällä. Hei Ville, moi, mitä sä ajattelit vetää? No moro, en mä tiedä. Okei, no hei, katso tosta settilistasta joku tutun näköinen biisi. Näkyykö se mitään? Mikä te viitte äsken? Toi, missä on noit binäärilukuja? Ei, kun sen jälkeen toi töntöttää. Okei, toi Distract tuossa kuulostaa hyvä. Kokeillaan. Siinä oli aika paljon pelkkää eitä, mä osaan sen. Okei, testataan. Nyt on muuten nostalgia-arvo lavalla kohdalla. Sen lisäksi täällä on ikivanhaa sakkia. Villellä on ensimmäinen Amoral-paita, mitä on koskaan tehty. Ja tämä kitara on ollut Amoral-perheessä tulevien Juffin jälkeen seuraava. Eli täällä on enemmän historiaa kuin edes Nikolla. Eli kitaralle pienet, kiitos. Kitaralle pienet. Kyllä. Ja nokkelimmat pokkelimmat teistä varmaan jo huomasivatkin, että tämä voisi olla myös semmonen melkein spinal tap tributti. Yksi basso puuttuu vielä. Ikinä kokeiltu, mitä Distract kuulostaa kahdella bassolla. Kuulostaa se, että Nosturissa on kuultais musaa, missä on kaksi kitaraa ja kaksi bassoa. Ootko? Älä huijaa. Shhh, tää oli erikoisuus. Thank you.
Joku teistä mahdollisesti on eka kerta heavy-keikalla. Niin ei tarvitse pelätä. Täällä on ihan ystävällisiä ihmisiä. Ja tää on niin vakavaa. Mäkin äsken huomasin, että kun mä menin sen ja et ihan niin kuin mä olisin sanonut, että vauva. Ja sellaisia hetkiä aina muistaa, että ei katso olla liian polleja, koska ei se toimi. Hei Ville! Nyt kun tästä sulavasti päästiin tuohon ekalevyn makuun, niin pitäisikö vielä jatkaa solo linjaa? Kyllä pitäis, Niko. Hassu, että mainitsit. Meidän ensimmäinen levy, World Creations, täyttää tänä vuonna 10 vuotta ja sitähän pitää juhlistaa. Muun muassa kutsumalla Kalliojärvi lavalle. Mutta myös tekemällä helvetinmoinen riffirykelmä, 8-minuuttinen potpuri ensimmäisen levyn hittiriffeistä. Pyydämme anteeksi jo etukäteen. Tämä on Wood Creations Medley. Yeah.
te jaksatte. Olisiko Ari parantunut jo? Joo, hei. Täältä tuli teesille. Pidetään Sari takaisin. Kyllä pyydetään. Ari takas, ilman saikone, ilman lääkäritodistusta, ei sun tän enempää taukoa. Joo! Mene bändin kanssa, mä olin tyhjästä. Se oli se jäbä T, oli semmonen aika niinku tuju, sanoisinko. Sori, mä kusin siihen. Kiitollisuutena tästä kaikesta. Mä haluan lahjoittaa sulle avaimen mun sydämeen. Oi, kattokaa! Ihanaa! Arvatkaa, mikä se teen nimi oli. Se oli semmoinen, onko se Nordqvist vai mikä se oli? No, mutta se oli uskollinen ystävä. Uskollinen ystävä. Ja näin se palkitaan. Muistakaa olla kilttejä toisillenne. Mä lähden backerille juomaan noita kaljat tämmöisiä. Ei vittu. Tiedätkö mitä tää on? Vittu hittibiisi. Yeah.
Kinnunen bileet jatkuu, vedetään vielä yksi biisi. Ihan kohta profeenaamainen vuoro, otetaan yksi vielä. Eli kun Julesi pojat pääsee. Riehumaan. Vitu rakkikoirat.